Ciao, meikäläinen ja ciao, tervetuloa uuden survival-videon pariin. Tiedän, mun kannattaisi ehkä kuvata jotain muutakin kuin pelkkää survivalia, mutta just tällä hetkellä tekee vähän mieli kuvata pelkkää survivalia, joten mä kuvan nyt vähän aikaa survivalia suurimmaksi osaksi. Ja me voitaisiin täyttää tää pieni aukko tästä. Kyllä, meikäläisellä ihan hiemasti lokaa. Syystä tai toisesta, mä en tiedä mikä syy on. Mutta mä just join sen tänne maailmaan, niin ehkä johtuu siitä suurimmaksi osaksi. Epäilisin sitä syyksi. Tosiaan on 18 fps. Ja pelasin 1.8 just, niin sen takia vähän tuntuu lagaavan tää uusi versio, mutta ehkä tää ei lagaa niin pahasti kuin mä luulen. Katsoo videota, niin pätki ja pomppii 5 sekunnin välein tää. En tiedä. Hei, käydään katsoa mitä täällä vuoren yläpuolella on, koska mä häiritsen edellinen kanat. Jonne siitä maailmaan. Ja turpa kiinni. Mun ensimmäiset reaktiot kun join on maailma. Turpa kiinni. Okei. Okei, onks täällä kanoja? Täällä on creeperi. Heippa. Mun varmaan pitäisi varoittaa, että mä oon aika huono näissä creeper-jutussa. Ehkä mä täytyy vaan tää. Otan täältä dörttiä. Tästä dörttiä. Naps, naps, naps. Tuosta otetaan toi pois. Näin. Nyt on hieno. Käydään katsomaan mitä muut täällä on, koska tää on aika mielenkiintoisen näköistä. Okei, me ollaan ainakin korkealla. Tää on iso mappi. Tää niinku... Niin. No. Kai sen niinkin voi sanoa. Tossa aika söppö toi vesiputous. Paljon puita. Ihana järvi. Hei! Tuolla on kilpikonnia. Okei, mut siis mä keksin just semmosen hyvän idean. Voitais rakentaa meidän talo jonnekin tälle puolelle. Sittenkin. Tai se ehkä just niinku paras paikkakin. Siis tää ranta on nätti. Niinku tää ranta on oikeesti nätti. Mä haluisin semmosen ison järven mun etupihalle. Niin mä kelasin, että voisin tehdä sen tähän. Se mun talon. En mä nyt mitään kovin iso sitten, mutta johonkin tähän esimerkiksi. Tähän mahtuisi ihan nätisti kyllä. En mä kyllä tiedä. Ehkä mä vaan teen sen sinne, missä mulla oli aluperin suunnitelma. Mitäs varmaan käydä muuten nukkumassa nyt? Krapula pois. Hei, täällä on muuten semmonenkin juttu, että jos sä et nuku 3 pelin yöhön, niin sit tulee jotain ihmeen lentooioita. Missä mä pystyn syödä tätä? No ehkä mä pystyn syödä tätä. Missä mä pystyn syödä? Oh my god. Nolo. Kyllä mä normaalisti pystyn kek. Mut niinku, joo. Missä mun reikä on? Se on täällä. Okei, on täskin järvimaisema. Tai en mä saa niin järvi, mut lampi. Se on muuten nätti lampi. Mä teen sen tosiaan tähän. Mun pitäisi ehkä vähän muutella tätä, että mä teen tästä. No ehkä muuten sohdutan tän. Ja sori, tää sulava valaistus nyt vie vähän FPS, mut ei saa, että meillä on kumminkin pelkästään 20. Jombit tuli jo esiin. Okei, eli me voitais tehdä tosiaan kivilapio. Koska mä en keksi mitään syytä, että miksi ei. Mä haluisin kyllä... Onkohan meillä mahdollisuutta muuten? 6. Me otetaan tästä 2. Nice. Torchei. Heittää tonne. Pystyykö me nyt syödä? Nice.
Mitä tää on? Siis miten nyt Lapiolki pystyy tähän noin? Jompit tuskin spawnaa mun lähelle, koska mulla on tää torchi, niin... Mä uskon, että ne haluu. Mut joo, pitäskö tääkin rikkoa? Tee puu taitaa olla vähän edestä. Kun on servulagi, tota on yksin peli, hei. Nyt come on. Okei, minkähän näköistä mä täältä sitten teen? Pitäisikö taas ottaa niinku... koko tuo alue. Joo, nyt me tehdään niin, että me tehdään tästä näin. Pientä talon aloittelua tässä. Me saatiin määriä aineita. Ei täs mene kauan kummiskaan loppujen lopuksi. Ettekään te jaksa ottaa ton pienen hetki. Kelaatte vaikka eteenpäin, jos ei kiinnosta. Tää voisi olla ihan kivan kokoinen alue, kun me raivataan se täältä asti sellaiseksi niinku sileeksi. Okei, meillä hajos lapio. Mut eikä se haittaa, tähän uusi. Mä nyt häiritsee, koska tossa on toi resurssikirja auki. Tähän kivimiakkake. Ihan vaan, koska se on parempi. Mut joo. Tehdään niinkin fiksusti, että tota... heitetään tästä semmonen... iso reikä tähän. Tai iso aukko siis. Me saadaan siitä hyvin sitten... tehtyä... kaikkea. Voisin tehdä semmosen... pikkusen pellon tohon johonkin. Että me saatais ruokaa sit niinku vähän johonkin. Ei me ihan vielä peltoa tarvita, tai kokonaisesti semmoista isoa peltoa tarvita, mutta myös on semmoisenkin tähän, jossa se voisi olla kiva yhden videon tai kahden videon projekti. Ei semmoista ihan semmoista niinku 300 kilometriä pitkää, mutta niinku se on kyllä. Durabilityt näkyy täältä, nice. Mut tosiaan, teidän pitäisi antaa mulle jotain aiheita, mistä puhua. Ei mitään politiikkaa, please, koska mä en ota asia mihinkään Trumpin valtaan tai vastaavaa, mutta niinku jotain. Jotain pieniä aiheita. Voisi tehdä semmosen kiven mainausluolan tohon mun pikkuluolaan, minkä mä rakensin tohon. Semmosen niinku kunnon syvän bedrockin asti menevän. Mitä sä oot sinne spawnannu? Niin mun piti muuta katsoa, mikä mun difficulty on. Men pois. Toivottavasti tää ei oo mikään easy. Normal, okei. Okay. No niin, se on hyvä. Se on hänes. Heittää vähän näitä pois täältä. Me ei oikein tarvita. Mut siis, niin. Mitäs? Tosiaan me voitais soittaa tätä ihan vähän tästäkin. Ja täältä. Mutta siis tota, me pitäis tehdä taas uusi lapio. Joo, ne hajoo nopeasti. Mun mielestä hajous. Eiköhän. Mut joo. Nyt keskitytään. Keksitytään. Toivottavasti mikä creeper ei tuu selkään kohti. Se olisi ihan kiva, jos ei tulisi. Mutta joo, tosiaan mä koitin tähän näistä videoista semmosia parikymmenen minuutin pituisia ja...
jotenkin mielenkiintoisia. Voisin tehdä semmosen niinku L-muotoisen talon tavallaan. Tai siis semmosen. Okei, mä haluan mitään kartanoa tehdä, kun mä en osaa jotain ideoita saa antaa. Meillä on kumminkin tosi paljon tilaa tässä, et ei oo muuten siitäkin. Tarttisin näitä siemeniä. Niin. En tiedä mitä mä teen tähän. Me tarvitaan ainakin kiveä siihen. Ja sama mitä mä tehdään. Tähän voitais tehdä semmosen niinku iso syvennys. Pitkä. Voitais käydä luolailemassa nyt kyllä tähän ensimmäisen, eikö toisen videon kunniaksi. Vai vetäisikö se vasta kolmanteen? En tiedä. Me ollaan kuvattu nyt 11 minuuttia. Joten en mä tiedä, onks meillä aikaa, mutta... Okei, täällä on spideri jossain, mua vähän pelottaa. Tulispa jo aamu. Miks tää yökäs tän saakelin kauan? Kestääks se normaalistikin mukaan? Oh my god, spiderit pelottaa mua. Ne pitää tosi ällättävää ääntä muuten. Mä en muuta tiedä, onks se täällä ulkona? Vai onko se tuolla luolassa? Koska jos mä menen tänne, niin mä kuulen sen. Mä en tiedä. Mä en kyllä tiedä, haluuko mä tietää. Mennään tänne. Jätän tää seinä tästä. Koplella. Toi ääni. Nyt jos rupeen rakentaa tästä niinku alaspäin, tiedätkö? Jäkste. Vähän korjaile meidän baseja. Tai en korjaile, mutta mä teen sit vähän paremman. Eli tosiaan mä teen tällä hetkellä semmoista NS-syvennystä tänne, että me saadaan ruvettua mainailee. Täältä kiveä esimerkiksi. Ja kaikkea. Ja me tarvittais... Pystyyks puulla sulattaa vielä? Pystyy. Nice. Mut sitä tarvitaan tosi paljon. Mitäs tonne tunkee myös kiveä? Mitäs tehdä semmonen rappusjuttu. Ja sit niinku... numeroon 11 asti. Tiedäkste? Semmosia. Porrastetun jutun. Täällä kuuluu kaikkien veden lotinaa ja kaikkea. Tavallaan siistiä, jos täällä olisi luola meidän täällä vasen alhaa. Musta meinaa vähän tuntuu, että täällä olisi. Kattokaas! Luola! Täällä on muuten witchikin. Joo. Me ei ole kyllä menossa tonne. Ehkä toi vähän turhan lähellä. Ottaa nää soihdut pois ja katsotaan, että pystyykö tän spawnaa. Jonnekin. Okei, me ollaan selvillä vesillä, koska nyt on aamu. Mut joo. Tosiaan tässä on meidän base. Tonne menee portaat kohta. Ja me voitais käydä täällä. Me en tiedä, mä en kyllä käy täällä tässä jaksossa vielä. Mutta ensi jakson asti jännitellään, että mitäköhän täällä luolassa sitten on. Mä en tän enempää täältä edes näytä, koska mä oon ilkimys. Mä voin portaa tänne tehdä. Sen verran mä voin tehdä. Pikaisesti. Ja sit lopetellaan jakso tähän. Sitten tänään ihan tarpeeksi. Ja sitten... Toivottavasti tykkäsitte videosta. Jos tykkäsitte, jättäkää tykkäys. Me ei kyllä tehdä noita portaita tosta. Me tehdään ihan tästä. Tehdään tämmösiä perustyylisiä portaita. Muutama kappale. Nyt tässä 16. Mä en ihan usko, koska me tehtiin tästä pitkä. Okei.
oikeastaan tosi siitäkin. Joo, no tämmönen semi iso luola. Toivottavasti tykkäsitte tämän päivän videosta, jos tykkäsitte, jättäkää tykkäsitte, jotka kanavissa ette sitä vielä tehnyt. Me nähdään seuraavassa videossa, joka toivottavasti on Hunger Gamesia, ja se olisi siihen asti kummiskipaan. Ciao!